Tämä on aivan loistava kysymys, koska jengi ajattelee, että verkkosivujen fontit on ihan simppeli juttu, mutta silti tämä menee niin usein mettään. Ja fontit vaikuttaa myös sivuston latautumisnopeuteen, mutta jos nämä seuraavat 3 asiaa ottaa huomioon, niin toi nopeuskin tulee yleensä sitten automaattisesti huomioitua. Ja ihan ekana on se, että näitä fontteja ja niiden kokoja on aivan jumalaton määrä, ja tästä tulee sitten sellainen spämmi-sähköpostifiilis. Eli kannattaa pitää nämä minimissään, että hyvin pärjää esimerkiksi yhdellä fontilla ja 3 tai 4 eri koolla. Toisena on sitten ihan vaan se fiilis siitä fontista, että 60% graafisesta suunnittelusta on sen oikean fontin valintaa, mutta tämän kanssa ei kannata myöskään lähteä liikaa hullutteleen, ja mäkin käytän tosi paljon ihan siis niinku perusfontteja, Interni, Poppinsi, Roboto, JNE, koska ne on simppelin tyylikkäitä ja sopii tähän mun cleaniin tyyliin tosi hyvin. Ja sitten viimeinen ja isoin juttu on ihan vaan siis se luettavuus, eli vaikka nyt haluttaiskin sit sillä fontilla brändätä vähän enemmän ja erottautuu, usein valitaan sitten joku liian koukeroinen fontti tai ohut fontti, että niistä ei siis, niitä ei pysty lukemaan yksinkertaisesti. Eli simppelisti sanottuna tämän suhteen kannattaa pitää homma vaan simppelinä ja suhteellisen hyvin menee sillä sitten eteenpäin.